Siellä oli on ja sano nää kanni ilon silloin. Yeah, hyvä meininki. Aha, ja pizza se pyörii. Mitä tapahtuu? Musa kaiuttimesta kantautuu ja lime miksaa. Kato paikkaa, nappula pyörii, on niinku David Guetta. Eli en tee mitään, paino vaan play, jei, se on tän homman luonne. Tää on aivan uskomaton tallenne. Se kun tää en tuu koskaan saamaan kania, koska tää on Leppävaara, ei kun Käpylä tai joku ihme. Leppävaara. Emil, mitä me täällä tehdään? Me nauhoitetaan mixtape. Me nauhoitetaan, kun pizza pyörii. Me nauhoitetaan, kun visarit värähtelee ja pizza pyörähtelee.